Eli kerrotaan nyt vähän kuinka tuota purovodkaa on valmistettu. Siinä on niinku, mitään lisättyähän tähän ei ole. Tässä on mustikka-aromia ja sitruuna-aromit ja ne on otettu tislaamalla. Eli kun meillä on tällainen tislaapönttö, niin sitruunan kuoret on kuorittu tällaiseen maustekoriin, joka tulee tuohon kurkun kohtaan. Se ei ole edes kuuman nesteen kanssa tekemisissä. Eli alkoholihöyry ottaa siitä mukaan sitruuna-aromit. Luomusitruunan kuoria on käytetty, ettei tulisi mitään myrkkyjä sinne. Sitten on mustikkaa laitettu nesteeseen. Nesteen sekahan, että saadaan mustikka-aromi sinne. Siitä on sitten tislaamalla tehty. Eli jälkeenpäin tänne ei ole lisätty sokereita eikä makuja eikä mitään. Että kaikki maku on niin kuin tehty tislaamalla. Suosittelen. Sopii erittäin monen tuotteen kanssa. Drinksu ja siellä ei paljon alkoholi seassa maistu, on pehmoinen tuote. Suosittelen. Verkkokaupasta saa koko Suomeen omaan alkoon tilaamaan.